Mä oon joskus telkkarista nähnyt. Mulla kyllä on kokemusta. Ja mä olen harrastanut myös jatstanssia ja siitäkin on varmasti tässä tosi paljon hyötyä. Mitä luulet? Pärjätäänkö me täällä? Aivan varmasti. Tää on alkeistunti ja tärkeintä on pitää hauskaa ja saada hikipintaan. No eiköhän se onnistu. Au, se oli varvas. Kyllä se oli sun jalka, joka oli siellä, missä sen ei olisi kuulunut olla. Mutta anteeksi. Mun jalka se taas vähän lipsahtaa. Auts! Nyt sä kyllä survoit mun varvasta. Katsotaanko ne askeleet vielä uudestaan? Mitä sä kuule mistään askelista on kysymys, vaan siitä, että toinen on niinku joku robotti. Ei, kun tää on vaan pelkkää alkukankeutta. Mutta väännetään vaikka tästä mutterista. Eiköhän tääkin robotti ala tästä vähän vetreytyä. Jatkakaa vaan harjoituksia. Kyllä se siitä lähtee. Mä tiesin, että se osaa humpata, mutta että nämä eksoottisemmatkin rytmit on sillä veressä. Mun ei tarvitse muuta kuin antaa Sepun viedä. Kiva. Ismo ei vie mua muuta kuin lähinnä sairaalaan. Se survoo koko ajan mun varpaille. Voi ei. Kyllä mäkin nauttisin, jos mun parilla olisi edes pikkusen rytmitajua. Eiköhän Ismo vielä opi. Epäilen. Montakohan litraa tässä vielä hikoillaan? Tää on rankka laji. Tuska hiketään mulla. No eikö sä tykkääkään? Tykkää. Mutta Salla on kyllä ihan oikeassa. Mulla ei ole kerta kaikkiaan yhtään rytmitajua. Ei pidä paikkansa. Tule. En minä. Tule. No, en minä. Tule nyt. Huomaatko? Ei ole robotista tietoakaan. Sisi. Kattokaas mikä partaveitsi tuolla huiskii.